Tervetuloa kanavalle. Tehdään tämmöinen pieni erikoinen zoom-koe. Tässä on semmoinen immersive view päällä. Ja me puhutaan nyt jalkapallosta yllättäen. Kaikki ei tykkää jalkapallosta. Mutta tuota, silloin joskus aikoinaan tehtiin Petterin kanavalle yksi video siitä, kun jalkapallokisat tuolla Katarissa alkoi Ja, ja tuota, mä tein yhden oman pätkän myöskin omalle kanavalle. Mä tein se yksi se video. Sä, mä tein yksin, joo. Tervetuloa. Mäkin tein yksin. Säkin teit yksin, joo. Tervetuloa joo. kanavalle, Petteri Kallonen. Kiitos, kiitos, kiitos. Joo. Ja toivottavasti me saadaan näkyviin sut sillä tavalla, että sä et mene semmoiseksi mustaksi möröksi, niin kuin muutamassa kokeilussa tuli. Mutta millaisin odotuksin tämän illan otteluun? Niin, finaalissa ollaan Argentiina-Ranska odottavainen. Musta mä tykkään, että on ö, ei, ei, eurooppalaiset finaaliparit. Et toinen on Euroopasta, toinen on Etelä-Amerikasta. Ja mä pidän Etelä-Amerikkaa yhtenä maailman kovimmista jalkapallomaista maan osista, missä pelataan se kulttuuri ja se jalkapallo ja on, innostunut. Ne on, on, innostunut. on, ne on, on Kyllä, kyllä. Mites, tota, sulla on sellainen ajatus, että että voisi, tätä voisi lähestyä tätä asiaa myöskin sillä, että kummassa maassa on parempi ruoka. Ja sen... no, no siis sanotaanko näin mä sanoin, että mainitsin tässä sulle, että mulla on joskus ollut sitä mietintä, että, että okei nyt tulee tuommoinen jalkapallon matsi, mä en oikein niin kuin, tiedä sen, että kumpaa kannustaisi. Niin sitten joskus on vähän syventynyt tätä asiaa, että okei, että kummassa maassa mä itse viihtyisin paremmin. Jos sekä ei riitä, niin sitten miettimään, että okei, kummassakaan maassa olisi parempaa ruokaa. no, käännetään tuon puoleen. Joo. <tys> Mutta sitten siinä on se, sekin, että tota, sä et ole käynyt Ranskassa, etkä varmaan Argentiinassakaan. Mutta tota, ää, sulla on käsitys siitä, että millaisia ranskalaiset on? Mm, mulla on käsitys siitä, mitä mä olen kuullut ihmisiltä okay, joo. sanottavan. Ja, <coughs> niin. Joo, mä olen käynyt Ranskassa kolme-neljä kertaa, ehkä enemmänkin, joo, ja pikkulapsena useammankin kerran. Niin, tota, ää, Mulla on Ranskasta, niin ja sitten teekkari käytiin kerran muun muassa Eiffeltornissa. Ja tuota, kokemus oli semmoinen, että siellä oli silloin, me oltiin, mitähän me oltiin sitten parikymppisiä reiluja porukalla. Mentiin mun parhaan tuota, kurssikaverin kanssa hissillä ylös tuonne ton Eiffeltorniin. Ja, ja tuota, semmoinen 60 ranskalainen mies, niin kysyin englanniksi, hän oli hissikuljettaja siihen aikaan, niin kysyin häneltä, että kuinka korkea tämä torni on englanniksi. Hän rupesi kattelemaan ympärille ja peileihin ja nappeihin ja muita, eikä sanonut sanakaan. Hän oli tosi loukkaantunut ja me ei puhuttu ranskaa ollenkaan. Ja arvaappas minkälaisen päätöksen mä sillä reissulla tein. No. <laughs> mä tota tein, tää liittyy jalkapalloon tietyllä tavalla, mutta tota, se käynti muutti mun käsitystä siitä, että maassa on hyvä osata ainakin vähän on paikallista kieltä, ja näin mä oon tehnyt joka maassa aina. Nyt Ranskan suhteen mä päätin, että mä opettelen Ranskaa, menin kansalaisopistoon ja samalla reissulla mä päätin, katsottua niin semmoisia maalauksia siellä yhdellä kukkulalla, että mä opettelen alkeet öljyvärimaalauksesta ja niitäkin mä on tehnyt, harrastanut sitä nuorempana. Ranskassa mua ei myydä torilla, mutta kun mä opettelin silloin, että miten sanotaan kaksi pientä olutta ranskaksi, de pire, de mie, niin sen jälkeen palvelu oli ihan toista luokkaa. Niin, että he arvostaa sitä, että sanoo jotain. Joo, ne arvostaa, että sanot jotakin, mutta esimerkiksi vaikkapa sanotaan metron kassalla, jossa sä yrität miettiä lukuja, että kuinka paljon jotakin maksaa tai muuta semmoista, ja sä et ymmärrä sitä, koska ranskalaiset sanathan on hyvin, tai lukusanat ovat, nämä numerot on hyvin vaikeita, esimerkiksi 80 on 4 kertaa 20, 90 on 4 kertaa 20 plus 10, siis oikeasti sanotaan sillä tavalla, eli 80 on 4 eli 8, äh, tätä 4 kertaa 20, niin kuin, ja, ja tota, äh, 90 on quatre vähän ja sitten jos pannaan siihen 99, niin se on quatre dis. nöf. Eli, aika vaikeita olla. Ja jos niitä jäädät miettimään, niin sen jälkeen ne suuttuu siellä kassalla, että mitä se oikein pelleilet. Mutta Argentiina-Ranska. argentina ranska joo. Mulla on ä, tota, pieni paha pelko siitä, että tästä ei tule ottelu syystä, että ranskalaisia pelaajia on, on tota, sairaana. Siellä on joku Flonsa pöpö iskeny. Ja se sudettaisi, että, että sen takia Ranska häviäisi. Mutta mun, mun ajatus on silti, että ranskalaisilla löytyy varamiehiä sen verran, että Ranska kuitenkin ottaa ja menee 2-1 voittoon jopa varsinaisella ajalla. Pieni, pieni mahdollisuus, että mennään 2-2 kaksi, kaksi tilanteessa jatkoajalle. Mulla on jopa silleen, että tämä on kiva katsoa tällaista peliä, koska ei tule harmittava olotila ihan sama kumpi voittaa, koska Totta. en mä ole kumpaan, kummankaan suuri fani niinku maan, mitä tulee jalkapalloon. Että mun... Brasilia ja Portugali tippahti aika, aika kauan sitten jo, niin tota, tulee niin ja nautiskeltu ilman silleen. Mutta kyllä mä salaa toivon, että saataisiin Argentiina kansa, että siis tuon pitkästä aikaa, niin kuin mä sanoin, että mun mennään Maradonana, jolla viimeksi on maailmanmestaruuden voittanut. Joo, ja tota, mä tuossa ennen tätä nauhoitusta niin, niin, tota, sanoinkin sen, että että tota, jos Argentiina voittaa, niin se on yhtä kuin Messi voittaa. Siitä syystä lähinnä, että messillä on viimeinen mahdollisuus siihen voittoon. Niin, Ronaldo hävisi kyllä, tämän on. tilaisuuden ja itki katkerasti siellä käytävillä, eikä jäänyt minkäännäköiseen tota, fanien morjestamistilaisuuteen. Se otti niin koville hänelle. Joo, se oli jopa semmoista vähän kipeää katseltavaa jopa, että et, niin olisi ehkä toivonut hyvällä mielellä, niin kuin, että olisi Joo. saanut lähteä kentälle. Mutta Tämä on sitä. Mä veikkaan, niin kuin mä sanoin, mä veikkaan, että ehkä vähän salatoivon, että Argentina vielä, mutta me silti tullaan näkemään aika hyvä spektaakkeli. Mitä veikkaat, onko stadion nyt täysi siellä, kun pelataan finaali? Kyllä, kyllä mä uskon sen, että tota, siellä on varmaan... Uskotko konflikteihin siellä? En mä oikeastaan varsinaisiin konflikteihin usko. Mä sanoisin, että siellä on paljon... Tota, ton... Ton ton Marokon kannattajia, jotka luulivat, että heidän joukkueensa menee, menee loppuotteluun. Ne on niinku valmiiksi ostanut jo lippuja, ne on aika äänekkäitä siellä, ne vihaisi koko ajan Kroatialle. Kun Kroatia he... Ranskassahan asuu paljon marokkalaisia. Joo, kyllä se. Marokkalaisethan puhuu ranskaa tosiaan, se on Ranskan tietynlainen alus, alusmaa joskus ollut. Mm. Ollut, tuota, toi, en uskalla sanoa mitään. Mä sanoisin, että, heitä nyt, että varmaan on ihan täyttä siellä. Toi, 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 Katarin systeemit, niin hiukan heitän siihen nyt, että, että Messi, Ronaldo ja toi, toi brittien tai englannin tämä, tämä, no mihinkä se nyt meni, tämä kuuluisa jalkapalloilija, Tämän laulajan kanssa oleva, niin on, on tota kaikki kiinni Katarin jollakin tavalla, eli saavat huikeita rahasummia sieltä nytkin jo. Okay. Ja se ei ole kauhean kivaa. Ja tota, myöskin ilmeisesti EU-ssa Katar on yksi niistä pahimmista, ei loppareista, vaan tota rahan käyttäjistä. Joltakin EU-edustajalta EU löydettiin, varapuheenjohtajalta löydettiin melkein oliko 900 vai 600 000 euroa käteisenä asunnosta, kun tehtiin ratsia. Ja no. Näistä tullaan puhumaan pitkään vielä. Nämä tulevat olevaan skandaalimaiset kisat siinä mielessä, että Katar on ihmisoikeuksien surkea maa kaiken kaikkiaan. Ei se Venäjäkään ollut ihan hyvä paikka nyt järjestää viimässä. Ei, se Venäjä, Venäjä on ihan yhtä, yhtä huono, huono juttu kaiken kaikkiaan. Mutta tota, hei, tässä oli tämmöistä analysointia tällä kertaa ja, ja tota, pistäkää kommenttia alle ja, ja tota, ihmetelkää sitä, että mikä tämä meidän kummallinen kuvaussetti oikein tässä on ja kummalliset ruudut. Tämä johtuu pitkälti siitä, että mulla on, mä olen menettänyt äh, jonkun päivitysten yhteydessä sen varsinaisen vierekkäin kuvaussysteemin ja Speakers on ainoa, mikä mulla virallisesti toimii. Itse, <coughs> näitkö sä vähän? <coughs> Katsotko mun ruutu? Sun ruutua. Ei, jaa, sä et nähnyt sitä. Ei mä, en mä, näe. Joo, tässä vaan peukuttelen. Ja... Aa, juu, näkyy. Kato, joo. Näkyy peukku. Katso vaan. <laughs> Hieno homma. No, nyt mä näin peukun siellä. No, hei, pistäkää kanavaa tilaukseen. Ja hei, käykää Petterin kanavalla myöskin. Siellä. Joo, ja hei, ottakaa TikTokit haltuun. Aa, joo, kyllä. Joo, TikTokista löytyy molemmilla meillä. Meillä tuota kanava, niin... Hei, kun... me voitaisiin keskon kautta seuraava video, on, niin TikTok Suomi, puhutaan TikTokista. Joo, niinpä voisikin tehdä, kyllä. Mm. Juuri. Ja laitetaan se TikTokki. Joo, selvä. Kiitos no, niin. kaikille ja palataan asiaan. Yes.